Minä kerron teille hieman Raveksen yritysalueesta. Raveksen yritysalueen vahvuutena on loistava sijainti, josta reitit avoinna koko Suomeen, niin rautateiden kautta kuin myös valtateiden 18 ja 19 kautta. Uusi raideliikenneterminaali on suunnitteilla ja valmistuessaan luo uusia mahdollisuuksia jopa kansainväliseen vientiin. Raveksen alueella sijaitsee noin 500 yritystä, joten sieltä löytyy kumppaneita, alihankkijoita, tavarantoimittajia sekä myös asiakkaita. Yksi Suomen merkittävimmistä liiketoiminta-alueista, ja lisäksi sieltä löytyy myös kaasutankkausasema rekoille ja henkilöautoille. Raveksen pohjoisen osan asemakaava on valmistunut 2021, ja katu- ja kunnallistekniikan rakentaminen on käynnissä. Uusia tontteja tulee tarjolle, joiden koot ovat 4000 neliömetristä jopa 80 000 neliömetriä. Lisätietoa Raveksen yritysalueesta löytyy Inton nettisivulta www.intoseinäjoki.fi/raves. Ja vapaat yritystontit löytyvät Seinäjoen kaupungin sivuilta www.kartat.seinäjoki.fi ja sieltä valitsemalla Raveksen yritystontit. Lisäksi kysymällä Into Seinäjoen tonttien asiantuntijalta Pekka Hunnakolta yhteydet löytyvät myös Inton nettisivuilta. Tämän lisäksi Raveksen alueelle on suunnitteilla ainutlaatuinen elintarvikeyritysten keskittymä, Elintarvikehub, josta Jukka voi tulla kertomaan hieman lisää. Seinäjoen Ravekseen suunnitellaan tällaista elintarvikehubia. Meillä on mukana tällä hetkellä 8 elintarvikevalmistajaa, ja näiden kanssa mietitään yhdessä, että minkälainen on kilpailukykyinen yhteinen investointi, joihin heidän kannattaa myös sijoittua. Ja syy siihen, että miksi tulee Ravekseen, on se, että siellä on kilpailukykyinen logistiikka, kaikki kuljetusyritykset toimii siellä ja siellä on saatavilla myös kaikki palvelut, mitä nämä yritykset tarvitsee. Ja tietenkin Seinäjoki on sijaintipaikkana elintarvikeyrityksille erittäin hyvä. Tästä uutisoidaan lisää, kun asia etenee tässä kevään mittaan. Seuraa Inton kanavia.